nopeesti. Sä olit hirveen nopeesti. En mä näe nyt, tätä zoomaa. En mä nyt. Voi! Esikarsi! Mä pyytän kaverin mukaan, kun mä mitkä noi on. Kun pistää semmosen lattu. Patteriteerulla, noilla taukses. Sit mä Taas ottaa videokuva. Jumala! Hei, lue rivievällistä. Me kaikki rakastetaan videokuvaa. Lue suoraan riviltä. Kun sä et saa lukea, niin tässä on sulla oikeet aidot merkit, hei. Niin, kuoletusti ne patterit. Se on Henniskin videokuva, kun keskittyy. Sitten mä pistin tuolla kameraan, sit se lukee, että lataa patterit. Mitä vittu, ne oli varmasti jotenkin purkantu, kun ne oli ollut siinä latauskoneessa. Mä ajattelin sen töpsäänkoin, ne oli varmasti tyhjäs. No niin, kameran vaan kuva. Mä en halua muuten. Kameraa. Jaa. No kyllä näistä on satani kuva. Niin näin. Jenni. Jenni, hei. Tarhapeli, nyt loppu. Se laskeutuu mennä. Hei! Nyt taas tähän viinauuteen vielä. Siitä vaan. Toisen lasin vaan viinaa tekee. Kun ne äsken mennyt. Mä katson, nyt menee. Oh. Niin menee. Hyy vittu mehuu. Avuus. Tää juuri menee varmaan, hei. Kuka on tänne kossu? Sä otat täällä sitä lapsia. Onko Ei saa pessyä sarkku. Mitä mä voin juoda Se pitää vaan kossukaan? kättä suulla, kun tää on nauramatta tuo. Mitä mä voin juoda kossukaan? Mä voin juoda paljon Onko se kossua. appelsin nukulisää?